Ilves Rahimi. Vasenta laittaa ylöspäin. Ilves kahden maalin takaa jo asemassa. Rahimi tulee boksiin. Laukoo ja sijoittaa pikkuisen ohi takanurkan. Jussi Aalto, Kemin viimeinen kentälle tuleva pelaaja vaihdosta käsin. Aivan hetken kuluttua. Pistää jalat liikkeelle. Tulee keskustaan. Pääseekö boksiin saakka? Kyllä pääsee, mutta sitten... Hyökkää nyt, Klinga saa pallon. Boksin ajalta laukas lähtee epäonnisesti, se jää Lahden kannalta pelattavaksi. Ja pääsinkin sanomasta, että Junes Rahimi ei ole tuonut mitään uutta SIK:n hyökkäyksen, tosin vahvoja jalkoja olisi tarjolla, niin nyt onnekkaasti pääsee Junes Rahimi siirtämään pallon tyhjään maaliin. Ja tämä sitten saa lahtelaispelaajissa päät painuksiin, kun SIK siirtyy 3-1 johtoon. Tässä nähdään, miten riski lähtee laukkomaan, sinne se jää Pyry Kärkkäisen peittoon. Sinne Klinga menettää pallon. Paananen pelaa sen suoraan riski Lapikkaaseen, riski laukoo, Kärkkäinen blokkaa ja... Vastaan tulee Erikssonin, Jurvainen vasemmat laita, lähtee keskittämään, hyvä keskitys tulee ja siellä on Junes Rahimi! Antaa IFK:lle täysin uutta toimua, ihmeellisesti Inteliltä puolustu, kaksi IFK-pelaajaa takana aivan vapana ja tuota ei Rahimi käytä hyödyntämättä. Näin peli on aivan uudelleen syntynyt, kun IFK kaventaa otteluun 5-40 minuutilla. Näin! Lukemat siis 2-1. Junes Rahimi ensimmäistä kautta Ilveksessä ja on nyt kovan paikan edessä entistä seuraansa vastaan. Rahimi. Tästä se lähtee. Laukoo ja laukoo pallon vastustamattomasti ohi Mike Laaksalun. Ja näin Ilves siirtyy Seinäjoella 1-0 johtoon. Maalintekijänä rangaistuspotkusta Junes Rahimi. Ja kyllähän maalista käy kiittäminen sitten tietysti Eero Tammista, joka oli tilannetta luomassa, mutta myös erinomaista syöttöä, syötön Tammiselle. Verolle! Oi! Pelaa! Pelataan toppareiden välistä puolittain karkuun. Rahimi pääsee palloon. 16 rajalta laukaus ja laukaus kimpoilee maaliin. Junes Rahimi vie Ilveksen 2-0 johtoon 5-40 peliminuutilla. Tukolta pallo pelataan pois. Rahimi pääsee palloon ja laukoo ja sieltä se ottaa kimmokkeen. Aapo Mäenpää jää kakkoseksi Tukon kanssa ja Rahimi laukoo ja sieltä se pallo kimpoilee. Vaikla voi vain hölmistyneenä takamuksellaan kentällä istuessa.